Sollakko ja Herpa, 30V. Siirrä silmät pelaajan tällaiseen, kärri koko tiimi MLG. Mutsi älä tuu häiritsee, pelaan yöl kun päiväl häikäsee. Mua yöllinen pimeys ei haittaa, minima pistä kun suuntaa hain taas. Palotan pelimaa ilmaas, pian pimeät on ready tähän iltaan. Aamut nukkuu ja päivät syö, oikeat työt taas laiminlyö. Tää alkaa mene kun duunista, yövuorolainen pelaajan lukissa. Tupekonista pokalit kainaloon, univeloissa aina on. Kyllä nyt vielä pelata pitää, kello on 3 eli ei mitään. Risteilyliput myynnissä nyt.